Nyt lähti. Jussi vetää uudet mehuennätykset. Nyt päihittyy mehu Janne. Tuossa ei kyllä nyt näkynyt, no kyllä ne on kaikki. Tsekkari päällä. Noniin, anna palaa. No sit näytetään se loppuun. Meneekö pohjattamaan kaivoa? Onko sulla sekoittikello siinä lähtenyt? Tyhjää. Seuraava. Paljon mennyt aikaa pullissa? 22 sekuntia. 22 sekuntia. Mennä vaan. Jännityspaineet, pieni tarina havaittuissa. Olisi vähän vaikeampi taas, jos tuossa olisi 3 litraa. Tyhjää. Paljon mennyt pullissa aikaa? Paljon mennyt aikaa? 45, no niin, nyt aina menee. 45 sekuntia pärähti nyt. Noniin. Kyllä tää alle minuuttiin menee. Muista 20 oli se YouTube se. Äkkiä nyt. 5 sekuntia, 5 sekuntia, 5 sekuntia, niin minuutti mennyt nyt. Anna mennä. Noniin. Tiedätkö mitä se Janne painaa? Paljon mennyt pullissa aikaa? Ootpa. Tyhjää. Minuutti 5 sekuntia. Ja se veti 20. No niin, Ja se veti 20. Oota, ei näy kunnolla. Seuraava ennätys tehtään. Näytäs nyt, kun tuo paistaa tuo aurinko. Katsotaan Jussi. Minuutti 5 sekuntia ja 900. Mä vähän haastin sen. Mikä nyt on fiilis? Aika täys vatsa. Se jätkä veti. Toi oli kyllä aika hyvä. Siinä nyt on. Kaikki on tyhjiä. Ja YouTube! Nyt tullaan oksa.